kohtaisesta itänaapuristamme sen presidentistä Vladimir Putinista, joka sekoilee aika ajoin, aika huolella. Joku viisas, eli Kari Kasparov, entinen shakkimestari, kirjoitti, että mitä vikaa diktatuurissa? No ei mitään, mutta mitä yhteistä diktatuurilla ja hyvällä ravintolalla? No se, tai miksi jos se ravintolassa on yksi ruoka ylitse muiden? No sen takia, kun siellä ei ole mitään muuta ruokaa. Ja sama meininki on Venäjällä. Mikäs meidän kreikkalaisen tunnelma siellä? Ihan vitun hyvä tunnelma. Tota noin niin. Näyttää jolta tuolta kengän ajan solmissa. Miks on? Vallo tietää, oliko se Monilla vai Sodilla oli sellainen biisi kuin Short but Sweet! Monilla. Ballad of Jimi Hendrix, You're dead! Vallo tuu verran, Ballad of Jimi Hendrix. You're dead! No, se oli siinä! Se oli siinä!